Yhä useamman kerrostaloasuntoa ostavan kriteereihin kuuluu hyvä parveke. Uusiin rakennettaviin kerrostaloihin kiinnitetään paljon huomiota jo suunnitteluvaiheessa erityisesti parvekerakentamiseen. Parvekkeiden koko kasvaa. Nämä parvekkeet, kun ne on suurentuu, niin ne on osa isoja kerrostaloja, joiden koko seinä saattaa olla parveken julkisivua, niin näiden merkitys on huomattava nykyisessä kerrostalorakentamisessa. Parvekkeella on usein myös suora vaikutus asunnon arvoon ja neliön hintaan. Parvekkeenhan ei tarvitse välttämättä olla pelkästään askeettinen vaatteiden kuivatuspaikka, vaan siitä voi tehdä helposti persoonallisen ja viihtyisen. Jo rakennusvaiheessa voidaan toivoa pieniä muutoksia. Mitä tämä parvekkeen lattia on, sitä halutaan aika usein muuttaa, ettei ole pelkkä betonipinta, vaan siihen halutaan puuritilöitä tai keraamisia laattoja, tai sitten toki voi ihan käyttää sisustuskankaita, sisälmattoja ja erilaisia kaislamattoja. Alakattoa pitäisi pinnottaa tai upottaa siihen alakattoon sitten kohdevalaisimia tai infrapunalämmittimiä, eli tämmöisiä pieniä spesiaaltoiveita on alkanut ilmaantumaan. Parvekkeet nykyään lasitetaan lähes kokonaan ja ovat näin usein läpinäkyviä. Kuinka käy sitten asukkaiden yksityisyydelle? Silloin joutuu miettimään näkösuojauksia ja erilaisia tämmöisiä asioita, niin niistä joutuu ehkä vähän keskustelemaan taloyhtiön kanssa ilman kuinka paljon niitä saa siihen parvekkelasin eteen rakentaa. Turvallisuusmääräykset ovat myös tiukentuneet ja kantavien rakenteiden on oltava kestäviä, joten ihan kaikkea ei parvekkeelle voida asentaa. Tynnyrisaunan tai tommosen jonkun vesiammeen, missä on huomattava määrä vettä, niin sit voi joutua niinku keskustelemaan siitä, että kantaako tämä parveke sen, koska näillä on yleensä hyötykuva varmaan 150 kiloa neliöllä ja tuossa kaiteereunassa 200 kiloa, niin voi tietenkään pitää mitään grillipileitä, koska aika monet taloyhtiöt kieltää niinku erilaisten grillien pitämiseen. Täällä toki sähköpastuksilla pelaavia grillejä saattaa voida pitää, mutta tuulta pitäisi välttää näillä parvekkeilla.